Diciamo. Sessiota kokonaan 18K18 ikärajoitus. Mitä sitten? Sinä lammas, meppäs etsimään oma koti. Niin. Oma kotisi on nyt tuolla taivaissa. Tai missä ikinä nyt onkaan. Lepää rauhassa. Vittu mä säikä. Mutta vittu lammas. Hakea. Se puuta! Niin ja näin ne puukkilo. Sen talon yks tekee heti kahden kerroksen. Tää tekee heti valaamista.
tuu. Ja yhteiskanavalle ne tulisat arkkivideot pieneksi. Sitä runneeri. Runneeri. Mut mitä pelaan soittiin rataa vähän ja kuolee, niin oli se karkkeja suuhun täytti. Katoa se tulee yö. Kyllä tuolla joku kylä näkyy, kun täältä... Vai mitä? Roppa tänne ylös, on mitä katto hyvä. Mä oon kaivoksessa tällä hetkellä. Ha? Tekemässä lasia. Jos on asia tehdä niinku hiekasta. Niin tehdään. Loppuko hiekka? Ja kyllä kun se tuntuu tehtävä, että loppuukin. Vaihtelee FPS:t koko ajan. Aina se uuni. Sitä oma uuni. Joo. Peling. Uuni. Montako trofia sulle tuttu? Tää tulee 20. Kuole saatana. Kimppu pihvi pää. Yksi soittu.
Varsinkin se olisi saa nähdä, mutta näyttää aika paljon. Yhtä rampaa. No. Ainakin täältä näyttää kaikki ikkunat palaamis. Joku ne isot. Nyt on tämä kerros ainakin palaamis. Mulla on jo valmista. No vittu. Lasit on, tai ikkunat on tehty. Nyt on taas turvallista olla. Thank you.
Samalla teellä. You fucking piece of shit. Häh? Jätit minut tänne. Ai menikö sinne? Meni. Mä huomannut. Sori. En kos. Mä ei oo niin sinne. Mä ajattelin, että minne se meni. Hakiko se sängille? Kyllä, mutta niinku vähän vartioi täällä alhaalla. Se on kauankin vartioin. Vartioi nyt. Niinku kiinni se on. Joo. Niinpä tietenkin. Ainoa mulla. Saanusta mihin sä laitat. Häh? Mä en saanusta alaisia, mitä sä laitat. Tästä tulee yhtä.
tää kanssa on hyppäämisvideo. Valittakoon. Miten kannattaa sulla siellä? Näinpä. Miekka törröttää ikkunan läpi. Me helvetti. Ei, en mä pääse sinne. Mennäänkö seikkailuretkelle? Ai minne? Kaivokselle. En tiedä. Semmois on akkuja mukaan. Akkuja mukaan. Akkuja. Niin akkuja. Mm-hmm.